No niin, tervetuloa Breakdownin pariin. Ja tänään meillä onkin sitten isoja uutisia, eli kansainvälinen liitto IPF on mennyt muuttamaan penkkipunnerruksen sääntöjä. Ja tänään me vähän perataan näitä sääntömuutoksia. Ennen virallista julkaisua oli hirveästi huhuja liikkeellä, että täytyisi olla koko selän penkissä ja kyynärpäiden täytyisi laskea pehmusten alapuolelle, ja joku esitti semmoisia ehdotuksia, että nostajan sylivälin mukaan täytyisi mitata, että millä leveydellä saa penkata. Ja nyt sitten on tullut virallinen sääntömuutos, ja mä oon hivenen yllättynyt, että tää on ihan fiksu sääntö. Suhteellisen hyvä sääntö, mutta nyt kun tätä on pari päivää ehtinyt sulatella, niin nyt lähdetään perkaan, että muuttuko oikeasti mikään. Ja mä oon ehkä sitä mieltä, että Suomessa ei välttämättä muuttunut oikein mikään. Että tässä nyt nähdään, että mä tosiaan nyt perkaan pääpiirteittäin vaan tämän sääntöhomman. Eli nostaja ei saa enää, kun sä asetut penkille, nostaa jalkoja penkille siinä asennonottovaiheessa. Ja tässä nähdään tätä kuvaa, että yksi hylkäyksen syy on, että nostaja ei laske molempien kyynärnivelten alapuolta kummankin vastaavan olkanivelen yläpinnan tasolle tai sen alapuolelle. Joo. Sitten katsotaan vähän näitä kuvia. Eli IPF:n sivuilla on ollut tämmöiset kuvat, eli tässä on ensin nyt niin kuin hylätyistä nostoista kuvat, eli tämmöisiä ei tulla enää tulevaisuudessa niin kuin sallii. Että selkeästi tommosia, että kyynärkulma on niin kuin todella vajaa siitä 90 asteesta. Ja sitten katsotaan hyväksyttyjen nostojen kuva. Eli tässä niin kuin on aika lähellä, että kädet täytyy laskea niin kuin 90 asteeseen tästä lähi. Ja sitten siirrytään vielä, tässä näin on nyt vierekkäin mä teen näistä kuvat, että on huono, taikka hylätty ja hyväksytty nosto. Niin katsotaan vähän miltä se näyttää. Mutta tässä katsotaan nyt ensin sitten, että otetaan yksi esimerkki, että minkämoisia nostoja IPF on luultavasti niin kuin halunnut karsia. Ja otetaan se varmaan se yksi tunnetuimpia. Tämä nyt ei ole Eddie Bergelundin isoin nosto. Tämä on Suomessa muistaakseni nostettu 211 kiloa. Tämä on vähän ongelmallinen nosto sikälikin, että siellä ei näytä edes pakara olevan ollenkaan penkissä kiinni, että on tuomareilta mennyt vähän nostohuumassa varmaan ohi, mutta tässä nähdään, että todella lyhyellä liikeradalla lähdetään niin kuin nostaa, ja 2-1 nosto menee läpi ja mies siellä vähän hoiperteleekin. Mutta eli tämmöisiä nostoja luultavasti IPF, ja mitä nyt kanavallekin on tullut paljon viestejä, että monet pitää sitä, että se ei ole penkkaamista, että se liikerata on todella lyhyt. Sitten mä ajattelin tähän nyt ottaa esimerkkejä vähän niin kuin suomalaisista nostoista, että kuinka nämä olisi niin kuin mahdollisesti mennyt läpi. Eli otetaan Suomen isoin Suomen ennätys, eli Fredrik Smulterin 282 kiloa. Siihen Freddy pysäyttää rinnalle, pysäytetään myös kuva. Kyynärnivel näyttää olevan suhteellisen alhaalla, joten tällä nyt omalla sääntötulkinnalla tämä olisi niin kuin hyväksytty nosto. Että voin pistää tuon kuvan tuohon rinnalle vielä ja mietitään, että onko se hyväksytty nosto vai ei. Te voitte itse sinne kommentteihin kanssa kirjoittaa, että mitä mieltä olette mistäkin nostosta. Sieltä Freddy työntää 282 ylös. Hyvä poika. Sitten mä sitä itse paljon mietin, kun tämä sääntöuudistus tuli, että ketä tämä esimerkiksi Suomessa koskee. Mutta tässä kun katsoo näitä videoita, tässä on nyt, ajattelin etukäteen, että Olivia Kyösti voi olla, että joutuu vähän muuttamaan tekniikkaansa. Mutta tässä kun pysäytetään tämä kisanosto, niin kyllähän siellä niin kuin toi kyynärvarsi on todella niin kuin suorassa. Tämä kuvakulma nyt ei välttämättä ole ihan paras, mutta tämän perusteella näyttää, että eihän hirveästi joudu niin kuin muuttaa omaa tekniikkaansa. Sitten
yksi niistä kans näistä rajatapauksista, että Tajakan Joni pisti itse tämän kuvan tonne Instagramiin yksi päivä ja niin kun kyseli vähän tuomareilta, että onko hyväksytty vai hylätty nosto, mutta tästä tulee kyllä aika kimurantti ongelma tulkita näitä sääntöjä ja siihen palataan kohta. Toinen oli kans Joensuun Risto, mitä mietin paljon, että vaikuttaakohan Ristolla, että kun Reeneissä ainakin näyttää, että on todella lyhyt nostomatka, mutta tässä kun katsotaan Riston nostoa tuosta muutaman vuoden takaa, niin kyllä sielläkin on ihan niin kuin rajatapaus ainakin. Kyllä tuon pitäisi niin kuin kaiken järjen mukaan mennä läpi. Että aika vaikea kyllä homma tulee tuomareille olemaan puida tätä. Ja tässä sitten on huono kuvakulma. En oikein keksi enää ketään muuta tämmöistä kaarieksperttiä. Varsinkin suomalaisissa miehissä on todella harvinaista, että on näin hyviä kaaria. Niin Ben Olenius, joka viime vuonna sai tänä vuonna hyvää tulosta. Tulostakin aikaiseksi, että on mitalleita tullut vähän sieltä ja täältä, mutta tässä nähdään video hidastettuna, että Benillä taitaa kyynärpää jäädä aika ylös. Vaikea sanoa tietysti tästä kuvakulmasta, se voi takapuolelta näyttää ihan erilaiselta. Mutta tässä on nyt niin kuin, käydään sitten tätä ongelmaa läpi, mitä mä oon ajatellut ja jutellut nostajien kanssa, että tuomareillehan tää on hirveä ongelma, koska mitä mä oon tuomareiden kanssa jutellut, niin kaikki sanoo, että penkki on ylivoimaisesti vaikein tuomittava. Sulla on niin paljon kaikkea, mitä nyt varmaan unohtuukin joku, kun en tuomari ole, niin täytyy katsoa, onko jalkapohjat täysin maassa, onko pääpenkissä, lukittuuko kädet ja kaikkeen tuleeko epätasasta nostoa ja kaiken näköistä sääntöä. Niin tässä nähdään nyt, tämä nyt on ehkä vähän räikeä esimerkki, ei nyt kaikilla ihan näin nopeata laskua on, mutta tuomarihan katsoo, että alkuasento on hyväksytty. Tässä Timo tosiaan nostaa suorille käsille 245 kiloa. Tuomari antaa merkin, että nyt saa laskea tangon rinnalle. Niin tuomarin täytyisi tässä muutamassa sekunnissa siis pystyä huutamaan se merkki, katsoon se syvyys, että se on hyväksytty. Mä en tiedä, kuinka tämä tulee käytännössä toimiin, että ihan mielenkiinnolla odotan, että saa nähdä, kun ensimmäiset kisat tammikuussa tulee, että kuinka tämä tulee toimii. Että tuomareillehan tämä on hirveä ongelma ja kuinka sivutuomarit näkee tämän penkin syvyyssäännön. Että sekin aika hankala, kun sivutuomarit yleensä täytyy katsoa jalkoja ja takamusta, että nouseeko se sieltä penkistä. Tässä Timo syvyys pommittaa sen tonne ja siinä ei monta, onko sekuntia aikaa tehdä se päätös. Niin mä en tiedä, kuinka tää tulee toimii, mutta kyllä se varmaan sitä lutviutuu. Saa nähdä, onko tulevaisuudessa vielä lisää sääntömuutoksia sitten edessä, että homma saadaan toimimaan jollain tasolla. Mutta pistäkää kommentteihin, mitä olette mieltä tästä uudesta sääntöuudistuksesta. Ja muistakaa tilata kanava tukeeksenne sen toimintaa, että pystytään tulevaisuudessakin tekemään näitä videoita. Ja ei muuta kuin ensi kertaa. Se on moro!